Mä näin mun elämän pahimman unen viime yönä. Mä istuin jossain hämärässä, ahtaassa tilassa. Säkin istuit siellä mun kanssa, ihan yhtä pimeässä. Mulla oli meidän siskon vastasyntynyt lapsi käärönä mun sylissä. Mä aistin, että jotain tosi pahaa tapahtuu ihan pian. Susta huokui jotenkin huono olo. Mä arvasin, että sä olit päättänyt lopettaa kaiken. Mä arvasin, että me kaikki kolme tuhoudutaan ihan muutaman sekunnin kuluttua. Mä huusin. Mä havahduin hereille mun huutoon. Mä en uskaltanut enää nukahtaa uudestaan, kun mä pelkäsin, että jos mä nukahan uudestaan, niin se sama painajainen jatkuu tai alkaa taas alusta. Mut valitettavasti tämä painajainen on ollut suurilta osin totta. Hei. Oota. Älä mene vielä. Mulla on sulle vielä asiaa. Mä haluan sanoa sulle, että sä oot mulle tosi tärkeä. Tosi rakas. Sä oot tosi tärkeä ja tosi rakas koko meidän perheelle. Mä oon tosi pahoillani, että mä en osannut sanoa sitä sulle tarpeeksi silloin, kun sä olit vielä täällä. Musta tuntuu, että mä en osannut varmaan aina kommunikoida sun kanssa oikein. Mutta mä oon kiitollinen niistä asioista, mitä me kerettiin tehdä yhdessä. Kerettiin syödä niissä ravintoloissa ja tehdä niitä metsäretkiä ja matkoja. Mä ajattelen, että sä oot tosi ainutlaatuinen. Sä et ois ikinä ansainnut tollaista loppua. Mä rakastan. Ja mä arvostan sua niin paljon, Osku. Mun rakas pikkuveli. Mitä? Maan korvessa kulkevi lapsosen tie. Hän ihana enkeli
kotiin vie. Niin pitkä on matka, ei kotia näy. Vaan ihana enkeli vierellä käy. Vaan ihana enkeli vierellä käy. Mä rakastan sua. Ja mä oon aina täällä sun kanssa. Mun on pitänyt jotenkin todistella monta vuotta itselleni sitä, että ei se ole itsekästä, että mä alan taas vähitellen elää. Se ei ole itsekästä, että mulla on vielä toiveita ja tulevaisuuden näkymiä ja unelmia. Mä en koskaan unohda sua. Sä kuljet aina tässä mun rinnalla. Ihan mun vieressä. Ihan liki. Nähdään. Nähdään taas.